Eli tervetuloa kuuntelemaan Superliigan 2019 liigan osalta finaaliennakkoa. Täällä meillä on tällä kertaa tutut äänet taas paikalla, eli Vanil. Morjesta. Spearsi. Moi. Ja uutena jätkänä Fettis. Moi. Yes, eli tosiaan jopa odotetusti liigan finaaliin eteni tälle kaudelle Devils ja Manhattani. Devilsihan pelasi puolivälierät puhtaasti Bullsittiin vastaan 3-0, ja Manhattan joutui vähän vaikeamman kautta hakemaan Tyrmäyksen kanssa täyden viiden matsin sarjan. Ja olisi ihan väärin muistaa, niin taisi olla 2-0 jo takaa siinä sarjassa, että oli ihan hyvä nousu sitten loppuun kohden. Miten sä, Spearsi, näit läheltä tuon teidän sarjan Devilsiä vastaan? No, rehellisesti kun lähdetään perkaamaan tätä palaa palalta, niin se oli isät vastaan pojat. Ja pojilla oli tasan niin kuin yksi minuutti sitä peliä tai sarjaa hallinnassa. Että niin. Ei siinä paljon juseliteltavaa jäänyt, että kumpi meni jatkoon. Kyllä, se oli tulosten valossa ainakin aika selkeätä kauraa. Ja pieniä pätkiä näin sit matsista, niin ei se tosiaan Bullsitillä ollut oikein sit löytynyt sitä vaihdetta siihen, että olisi päässyt haastamaan. Ei, no, meillä oli tosi vaikeaa, niin kiekon kanssa päässä yli punaviivan, ja sitten kun päästi sen punaviivan yli, niin siinä oli useasti Bogdan ja sen melkein heti ottamassa sitä kiekon ristoa sitten, että ne erittäin harvakselta oli meillä nuo niin kuin hyökkäyksetkin, niin kuin, että oltaisiin päästy laadukkaille vetopaikoille. Kyllä, siellä on peli hyvässä kuosissa kohti tota finaalia. Ehtikö Vanille seuraamaan, miten paljon Manhattan vastaa tyrmäyssarjaa? Joo, jonkun verran kerkisin tuossa seurata, ja Manha oli tosiaan kahden maalin kuin ottelu tappioasemassa, jo vaan sieltä vaan pojat kampesi itsensä jatkoon. Tiukka oli tuo kolmas matsi, mikä oli tosi tärkeä voitto Manhalle, mutta aika klaaraten meni sitten nuo kaksi viimeistä matsia, ei siinä. Kyllä se tyrmäys yritti sinnitellä, mutta ei siinä loppujen lopuksi ollut mitään epäselvyyttä, että kumpi tuosta parista on menossa jatkoon. Kyllä. Mites, ehtikö Spearsi tehdä omia huomioita tuohon Manhattan tyrmäyssarjaan? No, sitten viidennestä pelissä, niin oliko toinen vai kolmas erä, niin Mili niin kämmäs aika puhtaan läpi ajoa siinä, mistä olisi saanut pelin kavennettua siihen yhteen maaliin, mutta niin, ja siitä taisikin sitten melkein heti vastahyökkäyksestä Manhattan tehdä se tavallaan ratkaisevan niitin sille ottelusarjalle, että karkasi kolmen maalin johtoa siinä. Mutta niin. Kyllä siinä loppujen lopuksi niin yksittäisten pelaajien taajot nousi kokemusta edelle, että muun muassa Bisan niin pelasi tosi puhtaan sarjaa, että tekikö yhtään virhettä koko sarjan aikana. Että niin. Häneltä nyt ainakin tosi vahva suoritus noihin välieriin, vaikka niin kuin ei olekaan hirveästi ollut niin kuin pelille sitten esillä. Kyllä poika osaa pelata. Joo, Pisani oli kyllä, pelasi ihan tosi hyvin tuossa, että näytti jo pahalta tuo Manhattanin peli, mutta Pisani ihan niin kuin omilla ratkaisuillaan toi maaleja ja ylipäätään niin kuin tilanteita pystyi luomaan tosi hyvin Törnille muun muassa. Ja eihän poikin ollut kuin laitella sisään siitä. Eli nyt oli korkea aika antaa liigan aliarvostetummalle Bisanille vähän tästä kommenttia. Joo, ja ihan ansaittua se oli, että ne yksin niin kuin hoitaa tuolla puolustuspäässä jopa, kun Skrimillä on vähän vaikeampaa siellä ollut nyt viime aikoina, että ne ollut selvästi joukkueen heikoin pelaaja, niin Bisan on sitten ottanut sitäkin roolia siinä, että ne puolustaa vähän tarkemmin ja sitten niin kääntää nopeasti noita hyökkäykset, niin se taisi olla Manhattan tyrmäyssarjassa, niin oliko kolmas peli, niin he tekivät siihen kaikki tarvittavat maalit siihen otteluun, että he teki kaikki neljä maalia sen ensimmäiseen erään, ja se riitti siinä sitten. Ja siinä oli Bisan kolmessa mukaan.
Joo, mulla vähän harmittavasti meni toi sarja meni ohi, se varsinkin viimeinen peli, että itse asiassa kaikki ne tyrmäyksen kaksi voittopeliäkin meni ohi, että mä en niin tarkkaan siihen päässyt näkemään, mutta kyllä sen näkee tuosta, kun katsoo ihan tota tilastojakin, niin onhan siellä aika kokonaisvaltaista suorittamista ollut Bisonilla. Ei vissiin yhtään maalia tehnyt itse, mutta ollut hyvin, hyvin rakentelemassa paikkoja. Oliko Vanilla siihen vielä jotain lisättävää? Joo, ja itse asiassa se teki myös maaleja siinä, mutta etenkin okei, tuo, se meni. Niin tuo Pisani, niin vaikka pitää paljon kiekkoja ja välillä nousee aika ylöskin, niin tosi hyvin osaa niin kahto pelisilmällä se, että ei sinne ommiin tule mitään pahoja hyökkäyksiä, vaikka miten tuntuisi, että se hyökkää, vaan tosi hyvin tasapainottaa sen kentän sitten, että ottaa tilaa äkkiä pois. Ja tosi kokonaisvaltainen pelaaja, tosi tärkeä palanen tuohon. Niin, tuohon, ja sitten hänellä on myös kykyä niin laittaa niin hyviä määrämittaisia syöttöjä laajan kautta, millä hakee lassia sitten läpiajoon. Että niin tuossakin sarjassa tuli muutama semmoinen, että mikä olisi voinut saada lassin läpiajoon, mutta niin pikkusen oli vauhtia liian lujaa siinä syötössä ja lirahti pitkän kiekon puolelle. Että niin siitä ehkä ainoita miinuksia, mitä voi laittaa Bisanille tuohon sarjaan, mutta niin suurimmalla osalla pelaajista tästä sarjasta, niin nekin olisi todennäköisesti mennyt pitkäksi, että niin ei sillä niin kuin ole mikään järkyttävää heikkous. Kyllä, ja tosiaan vähän pakko ottaa takaisin, tosiaan Bisani ei kolmeen ekaan matsiin tehnyt yhtään maalia, mutta sen jälkeen otti sitten vastuuta siinäkin maalintekopuolella jengiä vähän enemmän reppari, että saatiin se finaalipaikka lopulta kairattua sieltä. No nyt kun ollaan käyty näitä Manhattanin välierässä onnistuneita, lähinnä onnistunutta pelaajaa, niin vastavuorosti, mitkä sitten, olette sitten teille noussut yksilöitä Devilsin puolesta, jos Vanilla on, onko sinulla tullut sieltä yhtään sellaista yksilöä ylitse muiden, joka omilla teollaan johdatti sitten loppujen lopuksi Devilsin finaaliin? No kyllä jo pelkästään noita maalimääriä katto, niin kyllähän se Stemi on tärkein pelaaja ollut tuolla tähän asti, että ihan 7 matsia, 21 häkkiä, niin onhan se aika kova määrä, että 3 maali per peli. Joo, Stemi kun sai taas tämän Java-version toimimaan, ei tarvitse olla HTML-vitosella pelata, niin kyllähän se tuo enemmän varmuutta siihen pelaamiseen. Ja Bogdan nyt oli vähän ylitse oman tason tuossa sarjassa, mutta niin se nyt ei ollut Bogdanin hyvyyttä, vaan se oli meidän huonoutta, mutta niin Miktok niin on ollut vähän jopa pimennossa, vaikka niin kuin tehopisteitä, jos alkaa niitä katsoa, niin niitä on tullut kiitettävästi. Että niin ollut paljon maaleissa mukana, mutta niin ei ole ollut niin esillä, mitä aikaisempina vuosina on totuttu näkemään Miktokia, että on semmoinen johtava pelaaja kentällä, että niin semmoinen kunnon supertähti. Vaan nyt on jäänyt muiden pelaajien varjoa vähän enemmänkin, että jopa Sedikin on paljon enemmän esillä, mitä Miktok. Joo, se on tosiaan ihan hyvä pointti, että Miktok on kuitenkin useamman kauden ja voisi näkee sanoa vuoden ajan ollut kuitenkin semmoisia ihan kiekon johtavia pelaajia. Ja tosiaan 7 pelin 8 maaliin, niin ei nyt ole välttämättä mikään ihan semmoinen megatähden suoritus. Ja sieltä varmaan voidaan repiä vähän lisää tehoja irti sitten kohti finaalia. Joo, varmasti voi jo, että kuitenkin niin olettaisiin ainakin, että Devils lähtee pelaamaan tätä finaalisarjaa vähän erillä lailla, mitä nämä kaksi edeltävää sarjaa on ollut. Että nyt on vastustaja aivan eri pelityyli, mitä Anaheim ja Bullsit, niin pitää vähän ryhdistäytyä jokaisella osa-alueella, jos meinaa, niin meistä ruven tällä kaudella ottaa. Joo, se on tosiaan, tämä taitaa olla se oikeastaan se kliimaksi näille molemmille jengille, mitä he on tässä nyt, milloin tämä kausi starttasi helmikuun puolella, niin siitä lähtee odottanut vaan sitä, että pääsee finaalissa pelaamaan ja sitten voidaan oikeasti ratkaista se, kumpi on se kiekon tämän hetken kuumempi jengi ja kovempi sakki. Ja on siinä vähän väliin tullut jo jonkunnäköistä väittelyä ja huutelua sen suhteen, että täällä finaalissa nähdään sitten. No tässä kohtaa on varmaan ihan turha lähteä miettimään mitään runkosarja kohtaamisia, mutta mitä te näette vaikka Vanillin johdolla, mitkä on ne isoimmat voimasuhdeerot, missä toinen on selkeästi toista edellä, kun lähdetään pelaamaan finaalisarjaa?
No ainakin näiden käynnissä olleiden playoffien perusteella niin Manhattanilla on paljon laajemmalla rintamalla tullut tuota onnistumista. Et siinä ainakin on yksi pointti, että Devils tarvii joka jätkältä ihan täyden panoksen tuohon ja Stemi etenkin tarvii tukea tuohon, että ei pysty Manhaa vastaan kyllä enää yksin kannattelemaan joukkuetta. Pelinoppeus on tässä sarjassa on niin kiekon parasta. Ei siihen pysty oikein tällä hetkellä vastaamaan kukkaan tällä hetkellä. Et tulee tosi mielenkiintoinen sarja, että miten tässä käy. Itse näkisin, että Manha lähtee pienenä ennakkosuosikkina, mutta ei se niin selvää kyllä ole. Mua kiinnostaa aika paljon tämä, että niin, miten Devils saa murrettua sen Manhattanin istuvan nelikon siinä heidän omalla puolustusalueella. Kun Manhattanhan niin pääsääntöisesti vaan tavallaan odottaa sitä, että niin vastustajan kiekollinen pelaaja ajaa siihen heidän miinaan. Ja sitä kautta lähtee rakentamaan sitten vastahyökkäyksen suht nopeastikin. Että onko nyt Devils oppinut jotakin siitä? Tai riittääkö heillä maltti siihen, että niin Manhattan istuu vaan paikallaan, eikä tuu niin räväkästi päälle, mitä kaikkia muita joukkueita vastaan? Niin se on tuo, just tuota, se on niin helpon näköistä se Manhan puolustuspelikin, vaikka välillä tuntuu, että eihän ne muuta tee kuin hyökkää, mutta niinhän ne kyllä toisin sanoen tekeekin, että koko ajan ovat hyökkäämässä, koska niin nopeasti saavat loppujen lopuksi aina kiekon riisto omista. Niin. Mä kuitenkin näen tässä niin Devilsille selvänä etuna tuon heidän avauspelaamiseen ja sitä, että kuinka Stem uskaltaa hakea niin ihan oikeasti sitä kunnolla kärjestä, kun Miktok on nyt puottanut vähän alaspäin ja siirtänyt se ratkaisuvastuun Stemille. Että niin. Stem kuitenkin niin, no varsinkin yksi vastaan yksi tilanteessa pystyy skremiä haastamaan, mutta niin, se, että niin, mitä sitten tapahtuu, jos niin, se peli niin kuin hidastuukin siellä hyökkäysolla, että se passivoituu liikaa, niin menneekö se sitten vaan siihen, että niin istutaan paikalla ja kyttäillä ja syötellään ympyrää? Niin, se voi, toi oli tosiaan hyvä pointti, kun ollaan pitkin nyt pudotuspeli, voidaan kirjaimisesti sanoa kevättä, pelattu tässä ja puhuttu siitä, että onko se Skrem se heikoin lenkki sitten loppujen lopuksi siellä Manhattanin muuten kivikovassa. Ja en siis ota mitään Skremiltä pois, että onhan siinä ihan eliitti jätkä, mutta kuitenkin erottuuko siitä se yksi heikko lenkki, että jos sinne Stemille saadaan niitä yksi vastaan yksi tilanteita ex-Skremiä vastaan, niin onko siellä kuitenkin voidaan puhua varmaan suhteessa aika vähämaallisista peleistä ja jokaisen maalin merkitys on varmasti suuri. Niin jos sieltä saadaan ottelukohde yksikin semmoinen tilanne ja maali siitä, mikä voi kääntää näitä matseja. Joo, varmasti näitä tulee ja maskipelaaminen tulee olemaan aika isossa roolissa, että niin tuskin niin hirveästi kumpikaan joukkue päästää hyökkäjä vaikka esimerkiksi pisteeltä vetelee, että niin siellä on kuitenkin kiekon parhaimpia viimeistelyitä molemmilla joukkueilla ja sitten niin etukulmat tulee olemaan varmaan myös aika tiukassa vartioinnissa, että muun muassa Törni niin Tyrmästäkin vastaan niin juutti pari etukulmassa vaan semmoisella pienellä stopparilla. Niin saa nähdä, miten puolustat niitäkin katsoa. Joo, tässä on kun tosiaan lähtökohtaisesti kaksi kiekon parasta jengiä kohtaa toisensa, niin siinä ei riitäkään enää se, että vaan seistään loppujen lopuksi maali edessä että, ja kiekon välissä. Että sieltä tulee niitä ratkaisuja vähän yllättävimmistä kulmista, mitä ehkä joku toinen jätkä ei osaisi odottaakaan. Että siellä on ihan mielenkiintoiseen rooliin nousee, vaikka puhutaan varmasti molempien jengien puolella paljon sit hyökkäämisestä, mutta tosiaan se puolustaminenkin, että miten saadaan ne kriittiset kulmat ja vedot peitettyä. Mites tuossa, Vanni, taisit mainitekö, että Manhattan lähtee sulla ennakkosuosikista, jos meni just väärinpäin, niin korjatkaa äkkiä. Mutta miten Spearsilla sitten, kumpi sulla lähtee tähän sarjaan ennakkosuosikkina? No, tämä sarja on aika kolikoheitto ihan rehellisesti sanoen, mutta ne. Mun papereissa kuitenkin niin Devils lähtee ennakkosuosikkina, vaikkakin siellä on sitä uhkaa, että ne jees ei pääse pelaamaan ja joutuvat lähteä Bogdanilla liikenteeseen. Mutta ne. Mulla on Devils tässä menemään ihan mestariksi asti ja paljon tulee myös kiinnittää huomiota tuohon Sedin pelaamiseen, että ne. Nyt on aika herätä näihin tosipeleihin, että on ollut
jopa välillä puolivaloilla pelaamista. Mutta nyt olisi Sedille ratkaisija viittaa tarjolla. Joo, nyt on sitä tosiaankin tarjolla. Tämä on tosi vaikea sarja, mutta mä mietin silloin, kun sitä pistettiin sitä ranking-veikkausta, mä silloin pistin jo Devilsin mulle mestariksi, niin en mä lähde rotsia kääntää tässä kohtaa sen puolesta. Ja se, mikä mun on tosi vaikea sanoa, että kumpi näistä jengeistä on sitten, olisi sinällään parempi, mutta se, mihin mulla perustuu tämä, on lähinnä siitä, että mä en sitten tiedä, jos Manhattanin se peli ei lähde käyntiin, toisaalta tämä on helppo tämä mun seuraava puheenvuoro kääntää sillä, että he tyrmäyksen voitti 2-0 asemasta, mutta kuitenkin jatkaa sitä samaa linjaa, eli jos Devils saa ensimmäisen varsinkin tokankin peliin vielä hyvät startit ja hyvät tulokset niistä, niin riittääkö Manhattanin sitten, riittääkö niillä nousta sieltä? Nyt on kuitenkin Devils vastassa, ettei ihan kahta matsia eteen voi antaa. Ja tosiaan kun ollaan puhuttu paljon varmasti molempienkin joukkojen kohdalla siitä, että miten se moti riittää pelaa pitkän kauden läpi, niin no varmasti se tässä finaalissa tulee ole vähän korkeammalla ja tullaan pelaamaan oikeasti tarkkaan keskittynyttä peliä, mutta jotenkin mulle on heijastunut sieltä se, että se ei välttämättä pysy se kontrolli pelistä ihan niin hyvin kuin sitten taas Devilsillä voisi pysyä. Eli mä laittaisin tästä Devilsin mestariksi. Ja Vanili pysyy vielä siinä Manhattanissa vai? Joo, kyllä mulla on vaan vahva luotto tuohon Manhan peliin, että nyt kuitenkin alkaa ne pelit, mitä ne koko kauan ovat odotelleet, niin on varmasti ihan erilainen asennoituminen kuin noihin kahteen edellisessä ottelusarjaan. Joo, ja varmasti ensimmäisessä pelissä niin voisi lyödä vaikka vetoa, että Lassi käy heittää ainakin pari violenttia ja yrittää saada sitten jo henkistä yliotetta, mutta niin sieltä tulee varmaan sitten samaa soppaa takaisinkin päin, että niin puplahuutelua on varmasti tulossa puolin ja toisin, mutta niin en mä vaihda tätä omaa kantaa mihinkään, mä veikkaan, että Devils voittaa mestaruun. Joo, sitä huutelua on esiintynyt jo runkosarjassa noissa matsien katsomossa sen verran, että ei varmasti tule loppumaan kohti finaalia. Mutta selvä, eli 2-1 veikkaukset Devilsille. Ja katsotaan, nyt on ilmeisesti vähän pelipäivän kanssa kyseenalaisuutta, että mihin se menee, mutta toivottavasti saadaan joku päivä tässä mahdollisimman nopeasti lyötyä lukkoon, että tässä sitä ei voida vielä julistaa, mutta kerrotaan kyllä sitten heti, kun selviää, niin pääsee jengi tsiikaa paikan päälle. Mutta hei, hyvä. Tässä oli liigan finaaliennakko ja kiitti jätkille tästä. Jes, kiitos. Kiitos.